Koneompelu voi olla aivan ihanaa ja palkitsevaa. Tai sitten se voi olla jotain aivan muuta. On todella hienoa nähdä omien ideoittensa toteutuvan ja kankaiden muuttuvan upeiksi asusteiksi ja ompelutöiksi. Mukava kuin myös vähemmänkin mukava ompelukokemus on yleensä tosi monien eri asioiden summa. Näinhän se on. Ja väitetään jopa niin, että hyvin suunniteltu on jo puoliksi tehty, mutta kuitenkin on hyvä muistaa varata riittävästi aina aikaa sille ompelulle. Kiire ja hosuminen on yleensä aina ne, milloin tulee niitä virheitä ja mokia kaikkein eniten. Ja jotta se ompelu olisi kivaa ja lopputulos mieluinen, on erittäin tärkeää käyttää työhön soveltuvia materiaaleja ja tarvikkeita sekä muistaa myös säännöllinen huolehtiminen koneista ja välineistä. Se on välttämätöntä onnistuneen ompelukokemuksen aikaansaamiseksi. Laadukas, mittatarkka ja toimiva neula on aina koneompelun perusta. Erimerkkisissä neuloissa voi olla tosikin isoja laatueroja. Ja koska se neula on sen koneen tärkein työväline, niin silloin se huonolaatuinen tai epätarkka neula, vahingoittunut neula, voi aiheuttaa kaikkein isoimmat ongelmat siihen ompeluun. Vaikka olisi huippukone, niin huonolla neulalla silläkään ei saa hyvää jälkeä. Totta. On tärkeää muistaa vaihtaa neula myöskin riittävän usein. Mitä tämä käytännössä mahtaisi tarkoittaa? No se on aika lyhytkin se aika, mikä se tarvitsisi olla se vaihtoväli. Et konevalmistajat suosittelee semmoista 6-8 tuntia sitä neulan vaihtoväliä. Ja toki tähän vaikuttaa ihan hirveästi se, että jos siinä tapahtuu joku fyysinen vahingoittuminen, niin neula heti ensimmäiseksi vaihtoon. Ja sitten myöskin se, että erilaiset materiaalit kuluttaa niitä neuloja eri tavalla ja eri kärjet neuloissa, eli eri niin kuin mallin neulat kuluu nopeammin kuin toiset. Kyllä, näin on. Miksi neula pitäisi vaihtaa sitten niin usein, 6-8 tuntia? No sen takia, että just se vahingoittunut neula tai se kulunut neula aiheuttaa niitä tikkiongelmia. Pahimmassa tapauksessa se rikkoo koko kankaan. Eli ihan sille on syynsä. Neulajärjestelmiä on erilaisia. Aina on syytä käyttää koneessa juuri oikeanlaista neulajärjestelmää. Mitäs näistä neulajärjestelmistä tulisi tietää? No pääsääntöisesti kotikoneet käyttää semmoista neulajärjestelmää, mikä merkitään järjestelmänumerolla 130/705. Se on semmoinen D-kantainen neula, eli neulan kanta on toiselta puolelta litteä ja se litteäpuoli tulee aina itsestä poispäin, kun neula laitetaan sinne koneeseen. Sitten on semmoisia kotisaumureita, peitetikkikoneita, mitkä käyttää ELX-neulajärjestelmän neulaa. Se on hiukan eri lailla muotoiltu kuin tämä 130/705 järjestelmän neula. Eli siellä ELX-neulassa on lankaura myöskin siellä neulan takana ja edessä. Mutta hämäävästi ne on samannäköisiä, koska kanta on molemmissa sama ja pituus on molemmissa ihan sama. Sitten neuloja on eri kokoisia myöskin ja on tärkeää aina, että se neulan koko on juuri siihen materiaaliin soveltuva. Kyllä. Eli ohuelle kankaalle ohutta neulaa, paksummalle kankaalle paksumpaa neulaa. Ja sitten jatkossa puhutaan vähän siitä, että miten erilaisia neuloja käytetään sit myöskin erilaisilla materiaaleilla. Ja se neulan vahvuus merkataan yleensä siinä neularasiassa 2 eri tavalla. Siellä on sekä metriset mitat että tuumamitat. Eli se mystinen esimerkiksi 80/12 niin tarkoittaa sitä, että se 80 on metrisen mitan merkintä sille neulan koolle ja se 12 on sitten vaan tuumamitta sille neulan koolle. Suomessa yleensä käytetään näitä metrisiä, eli puhutaan koosta 80, 90, 100 ja niin edelleen. Ommeltavaan materiaaliin soveltumaton neulatyyppi voi saada aikaan tosi monenlaisia ongelmia. Huonoa jälkeä, hyppytikkejä, hallitsemattomia loikkia ja monenlaista. Erilaisia neulatyyppejä on tosi monta, josta me keskitymme tässä niihin ehkä tärkeimpiin. Lähdetään liikkeelle ihan perusneulasta, joka on niin sanottu vakiokärkineula eli universal-neula. Ja sitä on myös saatavana kaksoisneulana, eli ikään kuin 2 neulaa, joissa on yhteinen kanta. Se vakiokärkineula on tarkoitettu niille semmoisille peruskudotuille kankaille. Aavistuksen pyöristetty kärki, mutta kuitenkin puhutaan niin kuin terävästä neulasta. Ja se neulan koko määrittyy sitten sen kankaan vahvuuden mukaan. Et jos me lähdetään oikein ohuesta kankaasta, meillä on ohkaisempi neula ja vahvemmalle kankaalle sitten vahvempaa neulaa. Mikäs neula sitten olisi hyvä, jos me ommellaan jotain joustavampia kankaita? No silloin, jos meillä on materiaalina tämmöinen hyvin elastaanipitoinen
joustokolleke, tai nykyiset trikootkin sisältää tosi paljon sitä elastaania, niin silloin se on materiaalina jo tosi haastava sille neulalle. Ja silloin se stretch tai superstretch-neula olisi niin kuin hyvät näille materiaaleille. Eli se neulan suippeneva pyöristetty kärki osaa kiertää sen elastaanikuidun ensinnäkin rikkomatta sitä. Siellä on myöskin hiukan levennetty neulan silmä, eli se neula pääsee tekemään langalla isomman lenkin sinne kankaan alle, jolloin sen sukkulan kärjen on helpompi ottaa se lanka mukaan siihen tikin muodostukseen. Ja me vältytään niiltä hyppytikeitä ja vältytään myös siltä, että se kangas reijittyy. Entäs sitten, kun on olemassa myös Jersey Ballpoint pallokärkineuloja, niin mihinkäs niitä sitten käytetään? No se on se perinteinen pallokärkineula, mikä on sitten taas suunnattu niille semmoisille neuloksille, missä on ihan selkeä se neulosrakenne, minkä välistä se pallokärki pääsee puikahtaan sitten. Et se ei sovellu sen elastaanin kanssa, se ei osaa käsitellä sitä, mutta sitten taas joku merinoneulos esimerkiksi, niin se menee sitten taas semmoisella perinteisellä pallokärjellä. Eli superstretch ja stretch-neula niin kuin toimii paremmin vähän niin kuin kaikenlaisille joustaville. Kyllä. Ja tässäkin täytyy huomioida se, että jos sä haluat kaksoisneulalla ommella niitä joustavia, niin varmista, että siinäkin on se stretch-kärki siinä sun kaksoisneulassa. Kyllä. Entäs sitten jos ommellaan vähän paksumpia kankaita ja paksumpia saumoja, niin mikä silloin mahtaisi olla sitten siinä apuna? No siihen ottaisin farkkuneulan. Farkkuneulassa on sitten vahvistettu kärki, että se kestää paremmin niitä vahvoja materiaaleja ja se pystyy lävistämään ne paremmin. Se niin kuin helpottaa sen koneen hommia, kun se neula menee sujuvammin niistä paksuista kankaista ja paksujen saumojen ylityksistä läpi. Kyllä. Entäs sitten jos omellaan silkkiä tai jotain muuta tämmöistä ohutta materiaalia, niin mites siihen olisi vinkkinä neulan suhteen? No oikein ohkaisille materiaaleille tietysti ohkainen neula, koska se paksu neula tahtoisi vähän sulloa sitä kangastakin sitten mennessänsä siitä pistolevyn aukosta. Mutta sitten myöskin se, että on olemassa tämmöinen niin sanottu mikrokuituneula, Mikrotex-neula. Eli se on sitten taas näistä meidän esittelemistä neulatyypeistä tässä nyt kaikkein teräväkärkisin. Eli se lävistää sen ohuenkin kankaan tosi helposti. Ja Mikrotex-neulaakin löytyy, sitä löytyy ihan koosta 60, mikä on tosi ohkainen neula, niin sitten kokoon 80 asti. Ja sitten jos meillä on taas joku oikein tosi tiivis kangas, niin silloin se Mikrotex-neula on hyvä myöskin niille. Et ei mennä ihan vielä sinne farkkuneulaan, voidaan pysyä siellä Mikrotex-neulassa vielä. Ja se täytyy muistaa, että kun se Mikrotex-neula on kärjeltänsä ohut, terävä, niin se on myöskin se neula, mikä kaikkein nopeiten kuluu loppuun. Eli se neulanvaihtoväli siinä on erityisen tärkeä, että se on riittävän lyhyt. Joo. Entä sitten jos tulee tilanne, että täytyisikin käyttää vähän paksumpia lankoja tai koristelankoja, jotain sellaista, niin onko siihen olemassa, mikä siinä olisi paras ratkaisu neulan suhteen? Jos me ajatellaan metallilankoja, niin sitten meillä on olemassa semmoinen top stitch-neula. Top stitch on sitten taas semmoinen, että siinä on neulan koosta riippumatta, sen on aina se neulan silmä korkeampi kuin muissa neuloissa, eli sieltä pääsee helpommin ne semmoiset hankalat langat kulkee läpi, niin kuin just joku metallilanka, joka tahtoo huitua katki siihen neulan silmään. Ja sitten se on myöskin on kärjeltänsä semmoinen lävistävä, että kun monesti niissä koristeompeleissa sitä tikkiä tulee aika viuhaa tahtia, niin se kestää sitten sitä ompelua myöskin. Kyllä. Sitten joskus tulee ongelma esimerkiksi liimakankaiden kanssa ja yleensä semmoisen materiaalien ompelussa, missä on liimaa mukana, niin liima tarttuu siihen neulaan helposti ja ompelu takkuaa, niin olisiko siihen neuloissa jonkinnäköinen apu tarjolla? On olemassa semmoinen superuniversal neula, eli semmoinen anti-glue-neula, mikä on pinnotettu niin, että se tukikankaiden liima ei tartu siihen neulan pintaan, eli silloin se neula ei kuljeta sitä liimaa mukanansa, eikä se myöskään sotke lankaa siihen liimaan. Aivan. Näillä esitetyillä neulatyypeillä pääset ompelussa jo aika pitkälle. Mutta jos kaipaat lisätietoa, niin meiltä ompelijan maailmasta sitä saa. Jotta ompelukoneesi toimii hyvässä yhteistyössä sinun kanssasi ja tuottaa sinulle iloa ja upeita ompeluhetkiä, pitää myös sinun huolehtia siitä ompelukoneestasi ja huomioida monenlaisia asioita sen käytössä. On hyvä tutustua ensinnäkin koneen käyttöohjeeseen, josta löytyy sitten tarkempia tietoja juuri sinun konettasi koskien. Hyväkuntoinen ja oikein tyyppinen neula ja laadukas riittävän tasainen lanka on ihan niitä perusjuttuja, kun koneella ommellaan. Jos neula on viottunut
ei sukkulan kärki kohtaa neulaa enää oikealla etäisyydellä. Ja jos lanka on epätasasta, aiheuttaa epätasaisuus helposti monenlaista kiristymistä. Siellä ompelukoneessa on monennäköisiä ahtaita välejä. Siellä on langanohjaimia, langanpingutuslevyjä, pingutusjousia. Kun se lanka menee sieltä välistä, jos siellä on paakku, niin se varmasti kiristää sitä lankaa. Se hyvänlaatuinen lanka edesauttaa tasaisen tikin muodostumista ja vähentää koneen puhdistustarvetta, huollon tarvetta ja vaikuttaa myös jopa koneen käyntiääneen. No niin, meillä tässä on esimerkkikoneena Husqvarna Viking Opal 650 ja kerron nyt teille, mitä olisi semmoisia niin tärkeitä asioita, mitä pitäisi huomioida ompelussa, jotta sitten ompelu olisi kivaa ja ilosta ja huollon tarve vähentyisi. Ja myöskin katsotaan sitten vähän noita huoltoasioita, mitä koneelle itse pitäisi tehdä. Eli avataan ensin luukku ja me näemme, että täällä on lankatappi ja täällä itse asiassa on myös toinen lankatappi. Jos kaksoisneulalla halutaan ommella, niin saadaan toinen lanka sinne. Ja lankatappi on tämmöinen vaakasuuntainen useimmiten nykykoneissa, mutta se myöskin voidaan tarvittaessa nostaa pystyynkin, jos ommellaan jollain semmoisella langoilla, missä se on parempi olla pystyasennossa. Eli otetaan tuosta lankarulla, laadukas Gütermannin lanka, laitetaan se tänne tappiin. Ja äärimmäisen tärkeä asia on sellainen, että ompelukoneessa yleensä on eri kokoisia tämmöisiä langanohjainlevyjä. Tässä konemallissa niitä on 3. Ja tämän pitäisi yleensä olla tämän levyn aina pikkasen sitä rullan kokoa isompi. Eli siihen on syynsä. Kun me laitamme tämän tähän, niin silloin tämä lanka lähtee täältä koko ajan pikkasen ulos täältä rullalta. Ja se kiertyy täältä tällainen kauniisti ulos. Jos ajatellaan, että meillä olisikin täällä sitten tällainen pieni ohjain, niin silloin se lanka tulee niin, että se hankaa koko ajan tätä rullaa ja aiheuttaa siihen kenties ylimääräistä kiristymistä. Jos taas sitten meillä olisikin siellä paikallaan liian suuri ohjain, niin silloin se lanka joutuu, etenkin jos meillä on hyvin pieni rulla, niin se joutuu kiipeämään ison matkan ja se voi omalta osaltaan aiheuttaa siihen kiristymistä. Eli laitetaan koneeseen oikean kokoinen langanohjainlevy paikalleen. Sitten langutus lähtee täältä ihan vetämällä näin, hyvin yksinkertaisesti. Oikealta puolelta täältä alas, vasemmalta ylös ja langanvetäjä on syytä olla aina tuolla yläasennossaan. Silloin se lanka menee sinne nätisti näin. Sitten täällä on yleensä ompelukoneissa tämmöinen pieni langanohjain täällä yläpuolella neulan. Laitetaan se siihen, tämä lanka. Ja sitten monissa koneissa nykyisin on tämmöinen langutuslaite myöskin. Näytän senkin käytön tässä, eli tuossa on pieni koukku, johon laitetaan lanka. Ja kun mä taivutan tätä kevyesti tänne eteenpäin, niin siellä tulee neulan silmästä pieni lenkki, metallilenkki läpi. Ja nostan langan sinne sen lenkin taakse ja irrotan molemmista. Niin silloin lanka tulee lenkkinä läpi neulan silmästä ja voidaan se täältä sitten vetää suoraan neulan silmään. Toisaalta esimerkiksi tässä koneessa ja monissa muissakin koneissa on valkoinen tämä painijalan istukan tausta, jolloin se tumma neulan silmä sitten erottuu paremmin. Ompelukoneessa usein täällä rangan kiristimen kohdalla, täällä on langankiristyssäädin, on tämmöinen välilevy. Ja silloin kun me langotetaan tämmöinen yksi lanka, niin sillä ei ole merkitystä kummalta puolelta välilevy se laitetaan. Eli siellä kummallakin puolella on täsmälleen samanlaiset kiristyslevyt. Mutta silloin jos me käytetään sitä kaksoisneulaa ja meillä on täällä toinen lankarulla, niin silloin se lanka tulee täältä alkuun muuten samaa reittiä, mutta toinen langoista tulee tämän välilevyn oikealta puolelta ja toinen tulee vasemmalta puolelta. Ja katsotaan sitten, miten tällä koneella puolataan. Eli puolaustapoja on 2. Voidaan periaatteessa puolata suoraan neulan silmän kautta, kunhan lanka on riittävän tasaista, hyvälaatuista, koska epätasainen lanka saattaa tarttua tuonne neulan silmään. Aina kun puolataan neulan silmän kautta, pitää langan tulla ehdottomasti täältä painijalan alta. Tämän koneen puolissa on tämmöinen Husqvarnan logo, joka kertoo sen, että se pitää aina olla päälle päin. Laitetaan se puolausakselille tai laitetaan se tuonne puolakoriin. Väärinpäin sitä ei saa edes paikalleen. Eli laitetaan se tuonne. Sitten vedetään lanka tämmöistä pienestä ohjaimesta. Laitetaan muutaman kerran se tänne puolan ympärille. Tällä tavalla, että se lähtee alkuun sieltä.
ja sitten käännetään puolausakseli tänne oikealle ja lähdetään painamaan poljinta. Tässä voi vaikka pikkusen sitten vielä sormilla auttaa, niin että se lanka jää varmasti tonne sitten, ettei sinne jää ylimääräistä lankahäntää näkyviin, niin jää tonne langan alle. Sitten me puolataan ja puola kannattaa aina jättää pikkasen vajaaksi, eli ei koskaan ihan ääriään myöten täyteen. Koska jos se tulee ihan ääriään myöten täyteen, niin silloin se saattaa alkaa se puola aikaa myöten leviämään tuolta reunoistaan. Eli jätetään se aina pikkasen vajaaksi. Monissa koneissa on jonkinnäköinen puolauksen pysäytin, niin kuin tässäkin on, joka sitten toisaalta pysäyttää sen puolauksen ennen kuin se tulee ihan täyteen. Noin, otetaan puola sieltä sitten pois, katkaistaan se vaikka tuonne leikkuriin. Ja se toinen puolausväylä, mikä tässä koneessa on, niin se menee täältä. Eli ihan samalla tavalla lähdetään liikkeelle kuin normaali ompelussakin. Ja sitten se vedetään mielellään vaikka täältä jopa ihan tällä tavalla ympäri tämän esikiristimen, puolauksen esikiristimen. Ja sitten täältä vedetään se vastaavasti tänne puolalle ja puolataan. Ompelukoneessa löytyy monenlaisia säätöjä. Tietysti säädetään piston pituutta ja piston leveyttä ja sen tyyppisiä asioita, mutta tämä langan kiristyssäätö on semmoinen mielenkiintoinen asia. Eli käytännössä oikeastaan ompelukoneessa pääsääntöisesti käytetään kahdenlaista langan kiristystä. Eli jokaisessa koneessa on jonkinnäköinen merkitty alue. Saattaa olla punainen täplä tai tässä tapauksessa tämmöinen tummennettu vitosen kohdalla oleva alue, joka tarkoittaa sitä, että se on semmoinen niin kuin peruslangan pingutus. Eli sitä peruslangan pingutusta käytetään yleensä suoralla ompeleella, siksakilla ynnä muilla tämmöisillä perusompeleilla. Ja idea siinä on se, että ylä- ja alalangan välinen solmu kulkisi siellä suurin piirtein kankaan sisässä, jolloin se sauma on niin kuin nätin kauniin näköinen. Ja taas sitten, jos meillä on kyseessä napinlävet, aplikoinnit, kuvio-ompeleet, niin niissä me yleensä haluamme, että sitten se solmu olisikin ylä- ja alalangan välinen solmu siellä kankaan alapuolella. Ja silloin yleensä ompelukoneessa vähän pienennetään ylälangan pingotusta. Ja monasti kysytään alalangan kiristyksestä ja säädöstä, että mitenkä sitä säädetään ja voiko sitä säätää. Jokaisessa ompelukoneessa on siellä sitten tämmöinen puolakori, tämmöinen makaavamallinen puolakori tai pystymallinen puolakotelo. On olemassa pingotusjousi, jonka välistä se lanka tulee ja sille oma ruuvinsa. Mutta tämä puolakori ja puolakotelo on yleensä tehtaalla ihan grammamääräisesti säädetty tasan tiettyyn arvoon. Ja silloin kun täällä se arvo on kohdallaan, niin silloin nämä merkinnät täällä ylälangan kiristyssäätimessä pitävät paikkansa. Eli ainakin niin, että jos sitten kokee, että on tarvetta säätää puolakoteloa tai puolakoria sen kiristystä, niin silloin se pitäisi saada sen jälkeen käännettyä ihan täysin samaan asentoon takaisin, jotta nämä merkinnät pitää paikkansa. Ja niinpä suositeltavaa onkin se, että jos toistuvasti ommellaan jollain koristelangoilla, erikoislangoilla, missä sitä puolakotelon tai puolakorin säätelyä tarvii tehdä, niin kannattaa ostaa erillinen puolakori ja kotelo sitä varten, mitä sitten säädellä. Ompelukoneessa useasti on myös painijalan puristuksen säätö, eli tässä koneessa se näkyy täällä tämmöisenä säätimenä. Siellä on myös tuo vitoskohdalla merkitty alue, mikä on se semmoinen niin kuin peruspuristus, ja se tarkoittaa sitä jousivoimaa, joka täällä sitten painaa painijalkaa kangasta vasten ja toisaalta sitten sitä syöttäjän ja kankaan väliin. Eli yleensä kovinkaan usein sitä ei tarvitse säätää, mutta tarvittaessa tätä saadaan sitten säätämällä pienemmälle, saadaan löysemmäksi painijalan ja syöttäjän väliä ja taas sitten säätämällä tiukemmaksi saadaan sitten kireämmäksi tätä väliä. Sitten muutama asia on myös koneen säilytykseen liittyen, joka on semmoinen tärkeä asia, että kun konetta sitten ei käytetä pitempään aikaa, niin silloin tietysti virta pistetään pois päältä, mutta hyvä ottaa myöskin johto pois pistorasiasta, koska taas sitten on mahdollista, että verkossa voi esiintyä jotain ylijännitteitä, etenkin kesällä ukkosaikaa, niin silloin kannattaa pistotulppa ottaa pois seinästä. Eli tärkeä asia on myöskin se, että millä tavalla
koneen johdoista ja polkimesta ja polkimen johdosta huolehditaan. Eli aina jos johto otetaan pois koneesta, niin otetaan aina kiinni täältä ihan liittimestä ja vedetään se liittimestä suoraan ulos. Ei taivuteta sitä mihinkään sivulle päin, koska nämä on aika ohuita loppujen lopuksi ompelukoneiden nämä johtimet, mitä täällä on sisällä, niin jos se voimakasta taivutusta johonkin suuntaan tulee, niin silloin johto voi mennä helposti poikki. Kysytään myös usein, että mitä sille polkimelle pitäisi tehdä sitten, kun se ompelu päättyy, etenkin esimerkiksi tuolla sitten koulumaailmassa. Niin tietysti ihannetilanne olisi se, että jos poljin voisi jäädä ihan paikalleen eikä johtoa otettaisi ollenkaan pois, mutta se ei aina ole ihan mahdollista esimerkiksi siivouksen takia, niin silloin voisi olla esimerkiksi niin, että johdon voisi vaikka kevyesti ihan kiertää tähän polkimen ympärille, hyvin tällainen kevyesti, ja sitten jättää sen koneen viereen, jos se on mahdollista. Toinen vaihtoehto tietysti on sitten se, että ottaa sen kokonaan pois ja sitten kiertää sen vastaavalla tavalla ja jättää sen näin, niin silloin se johto ei sitten ainakaan vahingoitu. Mutta kyllä se tarkoitettu on ihan niin sit loppujen lopuksi yksityiskäytössä esimerkiksi, niin kyllä kun sen varovasti kiertää tänne polkimen sisään, niin täällä on paikka, mikä on niin kuin sille johdolle ihan suunniteltu. Niin tämäkin on ihan ok säilytystapa. Eli silloin se menee tänne näin. Mutta se on tärkeää, että pyritään välttämään semmoisia niin kuin voimakkaita vääntöliikkeitä täällä johtojen liittimien läheisyydessä. Katsotaan seuraavaksi, että mitkä on ne toimenpiteet, mitä ompelukoneelle pitäisi tällaiselle koneelle itse tehdä säännöllisesti. Eli säännöllinen puhdistus ja koneesta huolehtiminen on äärimmäisen tärkeää. Aina ensimmäisenä, ennen kuin lähdetään tekemään mitään, on hyvä laittaa virta pois päältä koneesta, ettei tapahdu mitään odottamatonta. Tässä koneessa on oikeastaan kaikissakin koneissa, niin tämä sukkula-alueen puhdistaminen on se semmoinen niin kuin sanotaan ykköstärkeä juttu. Eli otetaan täältä tämä luukku pois. Sen jälkeen pistolevy lähtee kevyesti tuosta nostamalla pois paikaltaan. Sitten nostan tällaisen sukkulatuen tästä pois tällä tavalla. Täällä muuten löytyy myös tämmöinen lankaveitsi, mikä on sitten tarvittaessa vaihdettavissakin ihan painamalla, jos joskus se sitten tulee tiensä päähän. Ja sitten täällä koneessa on puolakori, joka nostetaan täältä kokonaan pois. Ja täällä sitten näkyy tämä koneen metallinen sukkularakenne. Eli tänne kertyy aina pölyä, nukkaa, nöyhtää kankaasta, langasta, kun ommellaan. On tärkeää aina, että täältä kaikki nämä pölyt otetaan hyvin tarkkaan pois puhdistussutilla. Ja mieluummin sillä tavalla, että koitetaan ottaa ne pölyt sieltä tänne niin kuin poispäin, että ei puhalleta niitä tuonne koneen sisään. Koska jos sinne kovasti puhallellaan, niin sitten se pöly täällä niin kuin kertyy tänne koneen sisään ja sitä voi olla siellä sitten aika paljonkin. Ja sillä, että otetaan se pöly sieltä hyvin säännöllisesti pois, myöskin sitten ennaltaehkäistään sen isomman huollon tarvetta. Eli puhdistellaan hyvin sieltä kaikki pois. Samaten puolakori, joka sieltä otettiin pois, niin putsataan hyvin joka puolelta. Etenkin nämä kaikki tämmöiset pinnat täältä, mitkä liukuu toisiaan vasten, niin ne on hyvä putsata. Putsata tosi hyväksi. Voidaan vähän myöskin puhallella. Sen jälkeen puolakori laitetaan takaisin. Tässä puolakorissa näkyy tuommoinen ikään kuin ura tuolla syöttäjän kohdalla, niin se tulee sinne niin päin, eli se vain pudotetaan sinne paikalleen. Ja sen puolakorin kuuluu tällä tavalla liikkua silloin, kun se on siellä oikein paikallaan. Sen jälkeen laitetaan käänteisessä järjestyksessä täältä sukkulatuki paikalleen. Ja täällä pistolevyssä on tuommoinen uloke ja tuolla on vastaava kolo. Se laitetaan tuonne noin ja sitten vain painetaan paikalleen. Sitten ei kun puola paikalleen, vedetään se pingotusjousen väliin, kannattaa vähän painaa sormella vaikka samalla niin, että se aina naksahtaa tuonne pingotusjousen väliin. Langat ohjaimiin, luukku kiinni ja lanka poikki. Toinen puhdistettava kohta tässä koneessa, joka on oikeastaan vähän tämän koneen semmoinen erityispiirre, eli tänne langan vetäjän seudulle, langan pingotuslevyjen väliin saattaa joskus jäädä myöskin epäpuhtauksia, langanpätkiä, nukkaa, nöyhtää. Tässä koneessa me saamme tämän suojuksen tästä pois ihan nostamalla tällä tavalla.
Täällä on myöskin harjat, täällä on vaakasuunnassa on tällainen harja ja myöskin tuo pystysuunnassa on tuommoinen harja, joiden tehtävä on kerätä siitä langasta niitä epäpuhtauksia. Eli täällä saattaa olla pientä lankapaakkua ja nukkaa nöyhtää, niin ne nypitään täältä säännöllisesti myöskin pois. Voi käyttää sutia tai voi käyttää myöskin tätä ruvimeisselin reunaa ja ihan sormia, eli sieltä kaikki pois. Ja katsotaan, ettei tänne ole jäänyt minkään levyjen väliin mitään. Yksi asia muuten, mikä on hyvä huomata, on se, että silloin kun koneen painijalka on ylhäällä, niin silloin koneen langanpingutuslevyt ovat tällainen ihan valtoimenaan, jotta ne langat menisivät sinne levyjen väliin. Ja taas sitten silloin kun painijalka on alhaalla, niin vain silloin ne on niin kuin kiristyneenä toisiaan vasten. Eli sieltä kun on kaikki ylimääräiset otettu pois, niin sitten ei muuta kuin laitetaan tämä tonne takaisin. Ja siinä oikeastaan on sitten ne toimenpiteet, mitä niin kuin itse sille koneelle pitäisi säännöllisesti tehdä. Kuinka säännöllisesti, se tietysti sitten riippuu siitä, että kuinka paljon ompelee. Ja yleisestikin ottaen on tärkeää aina se, että jos ompelu on hyvin niin kuin harvoin tapahtuvaa, niin silloin kannattaa konetta edes pikkasen pyöräyttää silloin tällöin. Silloin sieltä laakeripinnat pysyy kirkkaina ja puhtaina ja sinne ei ala sitten kertyä epäpuhtauksia niille herkille liukupinnoille. Sen lisäksi, että itse muistaa huolehtia koneestaan säännöllisesti, muistaa puhdistaa ja huoltaa konetta, on myös tärkeää, että silloin tällöin käyttäisi koneen sitten ihan asiantuntevassa huoltoliikkeessä, jossa sitten koneen kaikki säädöt tarkastetaan ja kone puhdistetaan myös sisältä siltäkin osin, mitä itse ei voi tehdä. Tämän päivän elektroninen ompelukone on laite, joka sen huolto vaatii erityisosaamista. Siihen liittyy sisäisiä huolto-ohjelmia, tehtaan huolto-ohjelma, jossa on tarkkaan määritelty, minkälaisia toimenpiteitä ja säätöjä sille koneelle pitää tehdä. Ja siksi on tärkeää, että huoltoliike, johon kone viedään, niin oikeasti tietää, mitä tekee, jotta sitten lopputulos olisi toivotunlainen. Toisaalta kyseessä on sähkölaite, jonka huoltotyö ja korjaaminen on luvanvaraista toimintaa. Kuinka usein sitten olisi hyvä oikeastaan se kone viedä huoltoon, niin siihenkään ei ole olemassa mitään ihan tarkkaa vuosimäärää tai tuntimäärää tai kuukausimäärää. Mutta jos jonkinnäköinen semmoinen karkea arvio pitäisi esittää, niin ehkä yksityiskäytössä noin 5 vuoden välein. Jos puhutaan koulukäytöstä tai yleensä kovemmasta käytöstä, niin silloin ehkä 1 vuoden tai 2 välein. Bernina 325 ompelukone esimerkkikoneena. Katsotaan vähän, että minkälaisia asioita olisi hyvä huomioida tämän koneen käytössä. Ja sitten tutustutaan myöskin vähän noihin huoltojuttuihin, mitä tämmöiselle koneelle olisi hyvä itse tehdä. Eli lähdetään liikkeelle ihan langotuksesta. Eli täällä on tämmöinen vaakalankatappi, niin kuin monissa koneissa nykyisin on. Ja sitten täällä on olemassa myös toinen tämmöinen pystylankatappi, joka täältä sitten tulee esille ihan nostamalla. Ja tämä on lähinnä kaksoisneulaompelua varten tietysti ajateltu ehkä tämä pystylankatappi, jolla voidaan sitten käyttää niin kuin 2 lankaa yhtä aikaa. Eli lanka laitetaan tänne lankatappiin ja koneessa on eri kokoisia tällaisia ohjainlevyjä. Ja on aina tosi tärkeää, että tämä ohjainlevy on oikean kokoinen suhteessa tuohon rullaan. Eli tässä tapauksessa nyt tämä levy on sellainen, että tämä on pikkasen isompi kuin tuo rulla. Ja silloin kun se on isompi kuin rulla, niin silloin se tulee täältä kivasti, lähtee rullalta ulospäin tämä lanka koko ajan tällä tavalla. Jos meillä olisi täällä käytössä tämmöinen pienempi rulla tai pienempi ohjainlevy, niin silloin tämä lanka hankaa tuota lankarullaa vasten, kun se tulee sieltä ulos ja se saattaa sitten aiheuttaa siihen ylimääräistä kiristymistä. Eli silloin, jos on kyseessä ihan pieni lankarulla, niin silloin tämä saattaa olla siinä edessä parempi. Eli laitetaanpa siihen nyt tuo lankarulla, mikä tässä on hyvä. Langotus lähtee täältä, menee tämmöisen pienen koukun alle täällä takana. Sitten se vedetään täältä ihan suoraan eteenpäin ja täällä on tämmöinen välilevy täällä ylälangan kiristimen kohdalla. Ei ole merkitystä kummalta puolelta se vedetään. Voidaan vetää ihan kummalta puolen vaan. Silloin jos käytetään sitä kaksoisneulaa, eli meillä on täällä toinen lankarulla, niin silloin toinen lanka vedetään toiselta puolelta ja toinen toiselta puolelta. Eli lanka menee täältä näin, ja kun langan vetäjä on nostettuna tuonne ylimpään asentoonsa, niin se menee sinne ihan itsestään paikalleen. Tuossa tuommoinen pieni koukku,
ja tuolla sitten vielä neulan yläpuolella pieni koukku. Ja tässä koneessa on myös tämmöinen automaattinen neulalangotin, eli tuon tapin takaa laitetaan lanka ja painetaan vivusta, jolloin pieni metallikoukku tulee sieltä, sitten otetaan vähän uusi, kun lähti pois, noin. Pieni metallikoukku tulee läpi neulan silmästä ja täältä laitamme sinne koukun alle tämän langan ja irrotamme, niin silloin se menee sinne simsalabim neulan silmään se lanka. Otetaan tuolta vielä sakset, koska näyttää olevan sakset vähän pitkällä, leikataan ylimääräiset pois. Täällä toisaalta on täällä koneessa sitten myös tämmöinen ihan hieno lankaveitsikin, että kuvaa muistaa käyttää. Sillä tavalla lanka laitetaan paikalleen. Sitten voitaisiin katsoa myös puolaus, koska hyvin puolattu lanka se on myöskin niin kuin tärkeä asia ompelukoneen toiminnan kannalta. Otetaan täältä puola. Tässä on tämmöinen metallinen puola tässä koneessa. Se laitetaan tänne puolausakselille. Lanka otetaan tuolta pois ja täällä on tämmöinen puolauksen esikiristyslevy tässä koneen päällä. Siinä nuoli näyttääkin täällä, että lanka laitetaan tästä näin ja sitten toiselta puolelta tänne takaisin. Leikataan vähän pienemmäksi tätä meidän lankaa, kun on niin kovin pitkä. Eli se kierretään sitten täältä tonne hyvin tänne puolan ympärille. Ja sitten täällä on erillinen puolausmoottori tässä koneessa, eli täällä kun mä painan tästä näin, niin se lähtee puolaamaan itsestään. Voidaan vähän sormella auttaa niin, että lanka lähtee sieltä menee sitten hyvin tuossa alussa, ettei siellä jää ylimääräistä lankahäntää. Tässä konemallissa on automaattinen puolauksen pysäytys, eli sitten kun se puola tulee täyteen, niin täällä alkaa vähitellen tämä pieni pysäytysosa liikkumaan oikealle, kunnes se pysäyttää sitten itsestään tämän puolauksen. Eli sieltä se alkoi vähitellen liikkumaan. Ja pysäyttää sen vähän ennen kuin puola tulee ihan täyteen. Näin. Puola on puolattu ja katsotaanpa sitten, miten se laitetaan tänne puolakoteloon. Eli tässä konemallissa on tällainen erillinen puolakotelo, joka on tämmöinen pystysuuntainen. Ja puola laitetaan tänne ihan pudottamalla ja lanka vedetään tänne tällaiseen koloon ja tänne pingotusjousen väliin. Ja aina kaikissa koneissa, missä on tällainen pystymallinen puolakotelo, niin kun mä vedän tätä lankaa tämän puolakotelon suuntaisesti, niin puola pyörii päinvastaiseen suuntaan. Tässä puolakotelossa on myös täällä puolakotelon kynnessä tällainen reikä. Ja sen idea on se, että jos me laitamme tämän langan läpi täältä reiästä, niin silloin me saamme tälle alalangalle tietyn pienen lisäpingotuksen, lisäkiristyksen. Eli esimerkiksi jos tällä koneella tehdään napin läpi, niin silloin yleensä se lanka kannattaa laittaa täältä, niin silloin ne solmut, ylä- ja alalangan väliset solmut menee pikkasen sinne kankaan alapuolelle, jolloin sitten se napinlävön ulkonäkö on mahdollisimman kaunis. Yleisesti ottaen langan pingotuksista voitaisiin oikeastaan sanoa niin, että kaikissa koneissa yleensä on ylälangan kiristimessä jonkinnäköinen merkki. Täällä esimerkiksi punainen viiva, eli se on se peruspingotusalue. Eli silloin kun tehdään suoraan omata siksakkia ynnä muuta sellaista, niin silloin se yleensä on tuossa kohtaa. Ja taas sitten silloin, jos tehdään kuvio-ompeleita napin läpi ja ynnä muita, niin silloin se voi tulla tämä alalanka läpi täältä reiästä, tai sitten toki on mahdollista myös ylälangan pingotusta vähän pienentää, jolloin sitten ne solmut menee alapuolelle. Puolakotelossakin on tällainen säätöruuvi, millä periaatteessa voidaan myös tätä puolakotelon kiristystä, langan kiristystä säätää, mutta sitä ei yleensä niin kuin suositella jatkuvasti tehtäväksi, koska puolakotelo on tehtaalla säädetty tietynlaiseen grammamääräiseen kiristysarvoon. Ja sitten jos sitä lähdetään tavallaan niin kuin säätelemään, niin sitten se tarvitsisi saada säädettyä takaisin juuri siihen samaan kohtaan, jotta sitten nämä täällä ylälangan nämä merkinnät ja numeroinnit pitäisi vielä paikkansa. Seuraavaksi näytän ne toimenpiteet, mitä tällaiselle Bernina-ompelukoneelle olisi hyvä säännöllisesti tehdä tai mitä pitää tehdä säännöllisesti. Eli otetaan luukku auki ja otetaan tämä puolakotelo täältä pois. Sen jälkeen täällä on tämmöinen sukkulaportti, mikä näkyy tässä. Ja täällä on tällainen pieni painike täällä vasemmalla sivulla. Kun mä painan siitä, niin tämä sukkulaportti
täältä kippaa tällä tavalla auki. Ja täällä näkyy tämä koneen metallinen sukkula. Otan tuosta tapista kiinni ja otan sen sukkulan täältä vallan pois. Ja sitten kun me on tämä sukkula otettu pois, niin sitten meidän pitäisi täältä hyvin tarkkaan putsata pölyt kaikki pois täältä metallisesta sukkulan pohjasta. Täällä on tollainen ura tuolla, erityisen tarkkaan täytyy ottaa sieltä kaikki pois. Sinne on joskus voinut jäädä jopa langan pätkää ja jopa neulan pätkää on siellä joskus ollut. Kaikki putsata pois ja mieluummin sillä tavalla, ja samaten tämä sukkulatuki, mikä on tässä päällä, tällainen rengas, niin myöskin ne kaikki sieltä putsata. Ja koitetaan aina ottaa ne kaikki pölyt sieltä koneesta pois, että ei puhalleta niitä sinne koneen sisään. Koska sitten taas jos niitä puhallellaan sinne, niin sitä kertyy sitten aikaa myöten aika paljonkin sitä tavaraa sinne koneen sisään. Ja samaten tämä sukkula, metallinen sukkula, mikä sieltä otettiin pois, niin myös tämä täytyy putsata hyvin tarkkaan. Eli sen voi sutilla putsailla joka puolelta ja vaikka vähän sitten puhallellakin. Ja näissä koneissa on äärimmäisen tärkeää se, että muistetaan myös säännöllisesti kone voidella. Tämä sukkula vaatii öljyä toimijakseen. Eli se käy helposti vaikka niin, että laitetaan tuohon sukkulan reunaan pieni pisara öljyä, tuli vähän isompikin pisara jo. Eli voidaan vähän pyyhkiä tällä ylimääräisiä pois ja kannattaakin aina. Niin nämä liukupinnat, jotka täällä koneessa liukuvat tätä metallista pohjaa vasten, niin niissä pitäisi olla aina pikkasen öljyä. Eli ei paljon, öljyn kanssa aina malttia, eli pieni pisara ja sitten tosiaan kankaalla, joka vielä levittää sitä. Sen jälkeen sitten tämä laitetaan tämä sukkula tänne takaisin. Se on tuommoinen vähän niin kuin puoliympyrän muotoinen, niin se menee tänne sitten tavallaan vastakkaisesti, mitä tuolla on tuommoinen ohjainosa, eli näin. Ja sen jälkeen sitten tätä painetaan vasemmasta reunastaan, niin se lukittuu tämä sukkulaportti paikalleen. Sitten voidaan laittaa, toki puolakotelo on nytkin paikalleen tai olla laittamatta, mutta semmoinen oikeastaan tärkeä asia näissä koneissa on se, että jotta se sitten siellä tasoittuisi sinne sukkulaan se öljy, niin on hyvä vaikka tehdä niin, että ilman lankoja ommella koneella jonkun matkaa ihan täysillä. Eli antaa mennä jonkun aikaa ihan pelkästään ilman lankoja kankaalla. Kun jonkun aikaa ompelee tyhjänä, niin silloin se öljy tasoittuu sinne sukkulaan ja tikki on hyvää. Jos siellä sukkulassa on liian vähän öljyä, se saattaa alkaa alapuolelle heittämään ylimääräistä lenkkiä tai näkymään tikissä epämääräisyytenä. Mutta myös silloin, jos siellä on liikaa öljyä, niin ilmiö voi olla samanlainen. Eli sen takia öljyä käytetään maltillisesti ja sitten ommellaan tyhjänä kankaalle jonkun aikaa, jotta se tasoittuu kunnolla sinne sukkula-alueelle. Tässä oikeastaan ne keskeiset huoltotoimenpiteet, mitä Bernina 325 ompelukoneelle olisi hyvä muistaa säännöllisesti aina tehdä. Ja se säännöllisesti tarkoittaa yksityiskäytössä ainakin nyt kuukauden välein ja järeämmässä käytössä, koulukäytössä toki paljon useamminkin.